Hyvää iltaa, tervetuloa tähän hyvää yötä, tervetuloa tähän lauantaisen striimin pariin. Anderserx oli eka, tervetuloa mukaan tähän upeaan striimiin, jossa pelataan yhtä mun kaikkien aikojen lempivideopeliä Simsiä ja sen neljättä osaa. Simshän on kuuluisa, mahtava elämäsimulaatiopeli, johon henkilökohtaisesti olen upottanut tuhansia, kenties jopa kymmeniä tuhansia tunteja. Harva koulupäivä, kun 2010-luvulla tulin ala-asteelta, ei päättynyt siihen, että kaverit tuli meille ja pelattiin Simsiä. Oli hauskaa pelata ja katsoa, minkälaisiin kommelluksiin Sims-hahmomme päätyvätkään, kun heidät laittaa asumaan kotiin ja näkee, mihin he kasvavat ja mihin heidän elämäntiensä heidät vie. Nyt ollaan Sims 4-osassa ja kaikki on totta kai täysin erilaista kuin ennen, mutta pohjalla on edelleen se sama peli, johon me kaikki olemme rakastuneet silloin nuorempana. Tämä jatkaa siitä, mihin on jääty, ja tämän kanssa on hyvä jatkaa eteenpäin. Tervetuloa Sims 4 -striimiin. Oletko ikinä edes kokeillut Simsia? Kerran noin vuonna 2002 PC:llä. Mitäs siihen sanot? No niin, meillä on videopelinä PlayStation Plussa ilmaispeli, jonka saa jokainen ladattua, jos on PlayStation Plus-palvelusta maksanut. Ja tämä peli alkaa nyt. Mä olen luomassa ilmeisesti hahmoa, ja tästä se lähtee. Nenä. Tähän kannattaa käyttää aika. Se on ehkä vaikein asia, mitä olen miettinyt sitten Tsubasan silmälasien mainiossa Nintendo Switch-pelissä nimeltä Tokyo Mirage Heffenfeffen. Hampaat. Miksi mun pitää... Mä vihan tätä peliä nyt niin paljon. Vähän hirveetä. Mutta mä en oikeasti keksinyt yhtään mitään parempaa peliä, mitä voi striimata, ja no, tätä oli jopa toivonutkin jotkut typerät nimimerkit siellä striimissä, joten tästä saatte koko hatullisen verran sitten. Miten siisti taivas varjelle. Tää on kuin peiliin kattois. Tää on kuin peiliin katsois ja ihailis itseään. Näyttää kalliolaiselta orot harrastelijalta. Se voi pitää paikkansa, mutta minä en sellainen ole. Mä en asu kalliossa. No sehän on aika hyvä. Sehän on aika hyvä. Ehkä vähän isompi maha. No niin, no nyt rupeaa näyttää siltä, että tää jätkä ei töitä saa saatana ikinä. Sitten mä oon täällä hienolla, tää on kursoriksi kutsutaan tätä nuolta, joka tässä ruudulla. Se ei ole, niinku, tää ei ole häiriö teidän striimissä, vaan mä ohjaan tätä hiirtä tässä. Nyt rupeaa näyttää hyvältä. Default walk style. No niin, mitäs mä kävelen? No. Jotko hankkia tästä platinan? Mä aion hankkia tästä noin puolitoista tuntia kestävän striimin ja sitten asentaa tämän helvettiin. Minkä takia te haluaisitte, että mä striimaan tätä? Minkälainen kusipää haluat katsoa tätä tällaista vitun paskaa peliä? Mitä helvettiä tämä on? En mä halua skipata tutorialia, koska mä en oo pelannut tätä peliä koskaan ennen. Mun on pakko jos yrittää jotain ymmärtää, että niin miten tätä peliä pelataan. Ihan kuin minä. Aika hyvän hahmon tein, koska toi muistaa hyvin paljon minua. Ootko ylpeä musta, kun pelaan PlayStation 1, jolla ei voi saada trofeja? Voinko vielä toipua trofihuorauksesta vai olenko menetty tapaus? Siis se on, kertoo paljon, jos sä pystyt kuitenkin niin kuin, saamaan iloa trofittomista peleistä, joten hyvähän toi on. Mennäskö mä vessas nyt, koska se on hauskaa, koska joku jengi on sillä, että ei, eihän pelihahmo voi käydä vessassa, koska se on pelihahmo. Eihän sillä ole kuin binaariköödiä mulkun kohdalla, mutta katsotaan mitä tää tekee. Carnivore, heipsi, kiitos pelaajakästistä, oli oikein hauska. Kiitos, kun kuuntelit pelaajakästin.
Oho, akka meni sänkyyn. No missä? Jaha, no sitten kyllä. No mennään istumaan sängyllä ja näytetään masentuneelta niinku työtä hakeva Grönberg. Hei, mennään katsomaan, mitä se tekee koneella, koska nyt se meni... Hei, kenelle sä puhut siellä? Kenelle sä puhut siellä? Jos se on sun entinen luokkakaveri, joka on vaan kaveri, niin ai. Miksi Jarkko ei ole assemblyissä nyt? Mä tiedän Feisellä, että sä kysyt tosissas. Mun nukkahan keltainen, sillä on vähän maksan vajavaisuustoimintaa. Älä se ottaa sen hyvin henkilökohtaisesti, kuule Juntun. Et rupea tolleen yhtään kyselemään sen elintavoista. Se on rasvamaksat. Team rasvamaksassa. Se liittyy Controlleri-podcastiin ihan kohta. Kattokaa, kun mä oon sulonen. Häkäkää. Kattokaa, siinä se isimmasuinen nelikymppinen on. On mä tommonen lutunen. Mä ajattelin vähän mikrohyvää tehdä itselleen, niin kun se on niin kätevä ja siinä menee vähän aikaa, kun sitten tekee ruokaa siinä. Ai kannattaisiko skipata suihku? Tuliko se, että se oli kakkapylly sitten? Hei, Alex, tuutko mukaan vähän? Tulepas nyt, nyt on kukkelikuu, on jo puhdas, voit mennä sitten pesemään muita paikkoja. No siinä mielessä, jos jotain positiivista hakee, minkä takia tätä peliä pelasin, että niin mulla on molemmat kädet vapaina. Ja mä voisin mennä saman jälkeen toisen kaljan tästä nyt. Koska... Kun se jolkutti taas tonne. Sun näköinen, eli iso kyrpäinen jöntykkä. Juntan. Iso kyrpäinen. Se kuulostaa kohteliaisuudelta, mutta samaan aikaan se kuulostaa solvaukselta. Miltä tuntuu omistaa iso kyrpä? Hyvältä, mä maksoin sitä paljon rahaa. Huutokaupasta ostin sen itselleni. Alex Moyer. Se on materialistinen ahmia, bisnesälyinen ja laiska. Herran aika, se ei käy sitten suihkussa. Okei, hän ei käy suihkussa, mutta minä käyn suihkussa. Joten Alex, sä voit istua siinä koko päivän katsomassa. Ei, kun sinä katsot telkkaria. Et mene minnekään. Sä et tee mitään muuta katsot telkkaria. Takas, narttu. Et mene vessaan. Alex, takaisin. Ei kun pysy siinä. Pysy sittenkin siinä. Nyt on hyvä. Nyt on oikein hyvä. Minkä takia... Miksi mä en osaa... Mene nukkumaan, paskapää. Ei jumalauta, mä vihan. Eihän ne... Miten... Eikö oikeesti, miten... Mä luulin niin kuin hetken aikaa, että tajusin, mitä tässä pelissä pitäisi tehdä, mutta nyt... Miten väärässä olikaan? PS-nappi sulje sovellus. Koska tässä alkaa se hauskuus? Tuo on erittäin hyvä kysymys, pulivääpeli. Vittu, tää on typerä peli. Eikä tää ollutkaan hauska striimi, ei mulla ollut mitään hauskaa tässä vielä. Sims on itselle ollut aina lähellä sydäntä. No sitten sun sydän on kylmä ja ilkeä. Okei, lisätään uusi Sims. Ehkä sit tulee hauska, jos lisätään uusi Sims tänne taloon. Alright, hyvä. Sittenhän sitä ruma. Tehdään sitä oikein sellainen niin vastenmielisen näköinen, että se tekee mieli oikein. Tehdään sellainen kaapo, että kaikki vihaa kaapoa kuitenkin. Ei hattua, koska sen pitää näkyä koko maailmalle, että sitä hävettää sen kalju. Helvetin rumat lasit. Ei sillä ole meikkiä. Sillä ei ole mitään persoonallisuutta naamassa. Se on browni. Se tykkää poneista. Hyi! Hyi, kun se on ruma. Ei, mä haluan olla erilainen. Mä tykkään poneista, mutta mun sisällä asuu hirviö. Joo, noin ne on. Hyvä. Miika Huttunen lapsena. Edelleen kalju. Eikö sen nimi pitää antaa? Sori. Että Akbaria ärsyttää, niin laitetaan se Oskari. Yes. No, not Lucy. Se on hyvä. Okei, tää muuttaa meille. Ja se nukkuu mun kanssa samassa sängyssä. No nyt se hauskuus taas katosi tästä striimistä, kun mä oon näin pihalla. Ei mulla kyllä hauskaa ole, niin kuin sanotaan, mutta siis pienet välähdykset, mitä tässä voisi olla kivaa tämän pelin kanssa, niin kuin ei riitä siihen, että mä pelaan sitä peliä ikinä enää. Se on nyt Uuno striimi yhtäkkiä.
Ei tota Simsia kestä kukaan. Ei kukaan kestä Sims-videopeliä. Ei toi Sims tarjonnut sellaista evästä, että sen parista mä pystyisin viihtymään. Jota sen kohtalo lähtee saman tien poistoon. Ja mä en palaa enää ikinä sen pelin pariin. Joten kiitos vaan nimimerkille Jaketonik hyvästä ehdotuksesta, että striimaa Simsia. Se oli varsinainen hitti. Tästä ei tule koostevideota tästä striimistä. Tämä oli huono striimi, mutta kiitos silti, että olitte mukana. Minä rakastan teitä. Palataan ensi kerralla.